Katos kummaa, siinä on käärme. Kiemurtelee kivien välissä ja kohta voi olla muuten, kun juna tulee, niin voi olla, että kärsii käärme vähän. Kuulohaitta voi tulla käärmeelle, se mitään pujahti tonne alle äsken. En tiedä, ehdittekö YouTubessa nähdä sitä, mutta se vilahti tossa äsken ohitse. Joo. Se kyllä muuten vissi oli kyy, näytti vähän siltä. Että eipä tässä nyt muuta tällä kertaa. Että tuli nyt käärmehavainto video tehtyä sitten tässä.